Hei hei, olen Arto Lampinen, toimin Kalkkisessa kauppiaana. Olen vuodesta 83 ollut tuolla kauppiaana, isän ja äitini jälkeen tervetuloa Vuotiin. No, meillä on ensinnäkin nämä K-marketit tuotteet, eli päivittäistavaran tavarat. Sitten meillä on tuossa polttoaineen kylmäasema. Sitten meillä on posti, veikkaus, Sysmän apteekin palvelupiste. Sitten meille senkkeri ja postuurin aloittaa nyt kuukauden sisään niin pakettipalvelut täällä kylällä. Sitten on näin keväällä niin on noita mullat ja turpeet. Ja sekä täytyy muistaa myös, että meillä on tämä osta- ja noudapalvelu, mikä asiakas tilaa. Tavarat me kerätään ne ja he hakee tuolta vastauslaitoilta. Meillä on aina ensinnäkin nämä oman kylän asiakkaat, vakioasiakkaat ja sitten kesän tulee kesäasiakkaat. Kesällä on myös venelevät turistit, ohi kulkevat turistit, moottoripyöräilijät. Sitten tuli Kopsuotie, kun päädystettiin tässä polkupyöräilijöitä päädystettiin. Sitten voit tehdä kaupassa ostamassa energiaa, juomaa, kahvia ja muuta kesällä. Vuodesta 83, eli ensi vuonna tulee 40. Kyllä se on se verenperintö sieltä, kun isä äiti oli kuitenkin kauppiaita. Se on tämä, että saa itse määrätä oman työajan ja olla ja miettiä näitä kaupassa tavaroiden paikkoja ja kaikkea. Toteuttaa itseään koko ajan ja olla asiakkaiden kanssa ja jutella. Mutta keskolta sain jatkettua 5 vuotta lisää sopimusta. Tässä nyt ollaan 5 vuotta ja haistaa sitten ollaan jo eläkeiässä. Osaanko sitä lopettaa silloin tai en tiedä. Hieno kunta. Täällä on yrittäjän myönteistä toimintaa. Ja sitten kun tämä on tällainen kesäpaikka ja täällä on kesämökkejä, niin se elävöittää tämän kunnan niin paljon, että meillä pystytään tarjoamaan riittävän kauppapalvelu paikallisillekin myös talviaikaan. Kuuntelen asiakasta herkällä. Kiitos kun kävitte ja tervetuloa uudelleen.